Järjetön määrä musaa. Luurin hinnalla. 40,5 vuotta musaa. Yli 6 miljoonaa biisiä. Lataa vaikka kaikki. Mitä muuta vois toivoa? Sen kun lataat laillisesti vuoden ajan. Moi, mä oon Jussi 69 naisista. Me ollaan just julkaistu meidän uusi levy Back in Blood. Sä voit ladata sen ja tietty kaikkea muutakin musaa Nokia Comes with Music-palvelun kautta. Pelattiin näyttää teille, miten hommas kulaa. Se on aika easy. Tosi easy. Eka hoidat tämmösen Nokian Comes with Music musiikkiluurin. Näissä on vuoden piikki auki Nokian musiikkikauppaan. Ja kaupastaan näitä saa. Kun sä oot hommannut tän Nokia Comes with Music musiikkiluurin, seuraavaksi sun pitäisi hoitaa tälle sun koneelle Nokia musiikkisovellus. Siis ellei sulla jo oo sitä. Just niin. Sen sä löydät osoitteesta nokia.fi/musiikki. Tai sitten tän laitteen mukana tulevalta CD-levyltä. Sen jälkeen sä liität koneeseen luuris mukana tulella USB-piuhalla ja rekisteröidyt Nokia musiikkikauppaan luomalla käyttäjätunnukset. Jos ei sulla niitä oo jo. Mun käyttäjätunnus on Jussi 69, mutta en mä sulle mun salasanaa kerro. Ja sit rekisteröitymisen jälkeen syötät tän Comes with Music musaluurin kanssa tulleen PIN-koodis. Alright. Homma on siltä osalta ihan selvä. Sitten ei muuta kuin etsit ja lataat biisejä. Kaikki biisit on siitä eteenpäin sulle ilmasi. Sä voit siirrellä musaa läppäris ja luuris välillä raahaamalla sitä soittimen vasemmassa laidassa olevien kuvakkeiden päälle. Niin, ja se latailu onnistuu siitä musaluuristakin, melkein kaikista niistä. Täältä löytyy tää meidänkin uusin albumi. Back in Blood. Yeah. Sitten kun se vuosi on kulunut, sun musa ei katoa mihinkään bittiavaruuteen, vaan sä saat pitää sen kaiken läppärillä luurissas ikuisesti. Got the roll forever, man.